Ollaan haukikalassa tässä Saaristomerellä ja kalastetaan haukea perholla. Mulla on käytössä tällainen 10-luokkainen perhovapa. Siihen sopiva siima. Ja melko suuri haukiperho. Ja kela on tilava. Nyt mulla on kala. Sieltä tulee tommonen aika eurohauki siinä mielessä, ettei mikään jätti, mut pikku hauki. Mulla on nyt käytössä tää perho, niin koukkuun sidottu tämmönen Craft and Roll tyylinen perho, oranssivalkoinen, aika semmonen perusväri syksyyn kirkkaisiin vesiin. Koukkuun sidottu, pääaineena siinä on nyt slappenia, vähän tinseliä, slinkiä, imalteita ja Craftfury runkoja. Päässä on vähän kans slinkiä ja näyttää aika mitättömältä näin niinku kun katsoo tässä veneessä tätä perhoa, mut sit kun sä heität sen veteen, niin se aukeaa aika paljon. Eli se tuo vähän sitä hahmoa ja kimaltelee kivasti tuolla kalalla. Putkiperhoja löytyy sit kans luonnollisesti, eli putkiperhot on hyvin käytännöllisiä. Niitä on helppo käyttää juurikin sen takia, että sä pystyt vaihtamaan sitä koukkua. Eli jos sulla koukku ottaa osumaan kiveen tai johonkin muuhun pohjahakaan, niin koukkuun vaihtamaan, niin sulla on taas uusi perho käytössä. Nyt kun kalastetaan haukea tässä tuulen alla niin sanotusti, niin kalastetaan tällaista lahdukkaa, missä on nyt hajakaislaa vähän tässä edessä, tihempi kaisla tuolla takana. Tässä kaislaa edessä on noin pari metriä vettä. Heitot suuntautuu ihan tuohon kaislan rajaan, eli pyritään saamaan heitto ihan siihen kaislan viereen. Annetaan perho vähän aikaa vajota ja sitten lähdetään uittamaan sieltä venettä kohti. Ja tuulen mukana nyt livutaan pikkuhiljaa tämä paikka läpi. Jos meillä on havainto isommasta kalasta, että käy seuraamassa tai jopa ottaa, käytetään keulakoneen taivasankkuria, ankkuroidutaan pitemmäksi aikaa siihen. Ja jos meillä on entuudestaan tietoja, että joku paikka tässä alueella kerää isompaa kalaa, niin silloin myös ankkuroidutaan siihen. Saatetaan vaihtaa vähän väriä ja koettaa saada se isompi kala ottamaan siihen perhoon. Kun heitetään haukea perholla, niin käytetään takaheittoa pelkästään. Se on nyt 99,9% niin on takaheittoa siitäkin syystä, että perho on huomattavasti helpompi heittää takaheitolla sille kalalle kuin vaikka vedestä lähtevillä heitoilla. Ensinnäkin perhot on raskaita ja muutenkin nämä välineet on huomattavasti kevyemmällä koetuksella silloin kun käytetään takaheittoa. Takaheitos äärimmäisen tärkeää on se, että se siima mitä käytetään on etupainoinen, eli siinä on edessä suurin osa siitä perhosiiman massasta ja se toimittaa nämä raskaatkin perhot helposti tuonne kaislikon juureen. Ja hauen perhokalastuksessa voidaan vähän aukaista luuppia. Ei tarvi olla hirveän tiukkaa luuppia. Tää on siinä mielessä hyvä laji, että mitä enemmän sitä perhoa viskotaan tuonne pusikon viereen ja uitetaan sitä perhoa, niin sitä paremmat mahdollisuudet on saada kala. Eli omasta mielestä hauen perhokalastus ei ole niinkään heittämistä, vaan se on nimenomaan kalastamista. Ja se kalastaminen täytyy tehdä tehokkaasti oikeilla välineillä ja koko aika olla vähän ajatus mukana siinä touhussa, niin silloin tulee parhaita tuloksia. Ja sieltä? Ei jätti, mut pikkanen. Miltä se tuntuu perhovehkeissä tärppi? Se tuntuu aika hienoa. Se voi olla semmoinen tosi terävä isku tai sitten se voi olla tommonen rauhallinen otti. Ja tää kala nyt tuli aikamoisella voimalla tähän näin. Isot kalat voi ottaa vähän pehmemminkin, mutta on se niin paljon hienompi kuin tuossa jerkillä tai kumikalalla kalastaessa. Kyllä mä suosittelen ainakin kokeilemaan tätä. Siinä on isompaakin liikenteessä, kun katsoo sen hauen selkää. Joo, täällä on näköjään joku käy. No, ne paranee sit kyllä noin jo joku pureman jälki, vaikea noista aina sanoa. Että pistetään takaisin tosta noin ja toivotetaan hyvää joulua.
kyllä. Joo, eli nyt kun lähdetään etsimään haukea, niin pääsääntöisesti haukea kalastetaan suojaisissa sisälahdissa, missä se kala viihtyy. Siellä viihtyy se ravintokala, särki, lahna, ahven, säynävät, muut pikkukalat. Eli haetaan niiden pikkukalojen vierestä sitä haukea. Ja tänään me kalastetaan veneestä. Vene on todella hyvä vaihtoehto. Ja hauen perhokalastus onnistuu äärettömän hyvin myös kellurenkaista, mikä on kovassa suosiossa tällä hetkellä. Sen lisäksi myös rannalta pystyy heittelemään. Elikkä riippuen vesistöstä, on se joki, meri tai järvi, niin löytyy myös rantapaikkoja, joista pystyy kahlaamaan kalapaikoille ja heittelemään haukea myös rannalta. Eli monet konstit on käytössä ja jokaisen täytyy vähän etsiä oman vesistöön sopiva konsti. Eli keväällä kalastetaan haukea yleisesti sen kutualueiden läheisyydestä. Kutualueet on just näitä suojaisia sisälahtia. Välttämättä ne itse kutulahdet ei ole hyviä, mutta ne edusta-alueet on keväisin hyviä. Eli puhutaan lahden suualueista, kapeista salmipaikoista, missä virtaa vesi liikkuu ruokakalaa. On hyviä paikkoja. Ja kesällä, loppukeväästä, alkukesästä ja kesällä se kala häipyy sieltä matalasta, kun vedet lämpenee. Kaloja voi silloin etsiä karikoilta, edelleen niistä virtaavista salmipaikoista. Osa kaloista tietenkin jää sinne lahtiin, eli myös lahdista kannattaa kokeilla myös kesäaikaa. Syksyllä mennään sitten taas siihen suuntaan, että kala tulee vähän niin kuin takaisin näihin sisälahtiin. Eli kalastetaan ensin vähän näitä lahtien ulkoalueita alkusyksystä. Ja mitä pitemmälle kautta mennään, niin tullaan ihan tänne lahtien pohjukoihin ja katsomaan, että löytyisikö hauet jo täältä. Joka syksy ja kevät se tilanne vähän kanssa muuttuu. Eli jos on merivesi korkealla, se kala menee helposti matalaan. Ja jos se merivesi on matalalla pitkään, niin se kala ei välttämättä tule tänne lahdukoihin. Eli silloin ei ole kalalle tarpeeksi suojaa. No mä käytän perhoa sen takia, että mun mielestä perho on äärettömän hieno tekniikka kalastaa haukea. Ja sitten sen lisäksi perho on äärettömän tehokas kylmässä vedessä, kun sen pyynnön eli uistimen tai perhon täytyy liikkua hitaasti. Sä pystyt uittamaan perhoa todella hitaasti. Pääsääntöisesti se perho pysyy koko ajan vaakatasossa ja sitä on helppo siinä liikutella pikkuhiljaa. Ja lisäksi myös kasvuston seassa yksi haarainen perhokoukku ei tarra niin helposti kiinni siihen kasvustoon. Niin sen takia mun mielestä perho on todella hyvä ratkaisu hauelle. Sitten lisäksi nämä väkäsettömät koukut, mitä haukiperhoissa käytetään, ne on äärettömän helppo irrottaa kalasta. Se aiheuttaa vähän harmia kalalle ja kalalla on paremmat mahdollisuudet selvitä siitä kalastustapahtumasta niin sanotusti, kun sillä on vain yksi haarakoukku suussa, mikä on vielä väkäsetön, niin se irtoaa nätisti sitä kalasta. Ei se pelkkää kalastusta, kyllä se luonto tässä on se. Kyllä, nimenomaan. Raitis meri-ilma ja kaunis suomalainen saaristo. Tänään mulla on ollut käytössä niinku aika usein itselläni tää Bluetoothin, Airflow Bluetoothin vapa. 10-11 luokkasena, 9-jalkasena. Ja tässä mulla on nyt Sniperi siima ja Airflow Exceedin kela. Tää on hyvä perusvapa. Vapakelasetti hauen perhokalastukseen näissä niin kuin Suomen olosuhteissa. Ja tosi hyvä toimiva setti. Sitten siimoja mitä löytyy. Eli Eumeri haukisiimo. Tästä löytyy slow winteriä, kelluvaa. Ja suunniteltu Skandinaavian pohjoiseen hauen kalastukseen. Todella hyvä, vahvaa tekoa oleva siimo. Lisäksi löytyy Eumeri Scandivid Olive, eli perhosiima, jossa ensimmäinen osa perhosiimasto nelosuppoa, keskiosa interiuppo ja sitten rannari on niin sanotusti kelluva. Eli siimassa kun on etuosa nelosuppoa, niin se painaa sen perho vähän syvemmälle, pystytään kalastamaan syvempiä alueita ja todella hyvä siima myös
näihin meidän rannikkovesiin. Sitten löytyy myös viippisiimat hauenkalastukseen siten, että löytyy kolmosuppaavana ja vitosuppaavana. Ja todella hyvä yleissiima, mutta erityisesti suunniteltu siihen, että kun rannan lähellä kaislikon vieressä niin voi olla metrin verran vettä, mutta heti kaislikon jälkeen se penkka rupeaa uppoamaan hyvin jyrkästi, niin sviippisiima painaa sen perhon sinne syvemmälle. Ja mitä lähemmäs venettä tulee, niin se noste on siinä perhossa pitempi. Eli kala pääsee näkemään sitä perhoa pitemmälle siinä noston aikana. Todella hyviä siimoja myös. Sitten lisäksi löytyy Eumeri haukiperukemateriaali. Eli Pike Wire nimistä. Löytyy 18 kiloa, 27 kiloa. Vahvaa tekoa, 10 metrin rullas. Helppo käyttää. Voi solmia, voi tehdä holkkiliitoksia. Käyttäjästä kiinni, miten tykkää, että käyttää kyseistä materiaalia. Suotavaa on, että aina on semmoinen noin 40 sentin peruke, kun kalastetaan haukea. Sitten löytyy lukkoja, eli Mikado haukilukkoja. Tuossa on nyt koko medium. Kiapautuslukko, helppo ja nopea vaihtaa perho. Helppo kiinnittää joko teräsvaijeriin tai sitten muuhun perukemateriaaliin. Löytyy Airflow Polyleaderil varustettua haukiperuketta myös. Ja joissain tilanteissa todella hyvä ja tehokas, varsinkin pintasiimalla kalastaessa, niin Intermediate Polyleader painaa perhoa vähän syvemmälle, eli sinne pintakalvon alapuolelle enempi ja vähän nopeammin. Sitten löytyy Mikadon Nihonto Fluorocarboni, tässä on nyt 0,70. Eli juurikin tähän haukiperukkeen tekemiseen perhosiiman jatkeeksi. Ja tähän jatketaan sitten puruperuken materiaalilla se loppuosa, mihin tulee sitten lukko. Eumeriet löytyy sitten myös putkiperhoi valmistuotteena. Eli täältä löytyy laidasta laitaa eri väriä kokoa. Ja siellä on valmis vaijeri paikalla. Eli ei tarvi muuta kuin liittää kiinni vaikka tuohon lukkoon, minkä voi sitten kiinnittää vaikka siihen fluorocarbon osuuteen. Kannattaa tutustua Eumerin haukisetteihin. Toimiva ja helppo. Setti tulee tämmöisessä kotelos, missä voi kelan pitää paikallaan. Täällä on neliosainen jämäkkä hiilikuituvapa. Ja tää on 8 jalkaa ja 6 tuumaa pitkä ja 9-luokkainen keppi. Elikkä se on jämäkkä ja haukihommissa sitä jämäkkyyttä saa sitten olla. Ja 4 osaa. Se on se kuljetuspituus hyvä, eli se sitten on helppo kuljettaa pienemmässäkin tilassa, vaikka lähtee reissuille. No mikä tässä vavassa on sitten spesiaalia, niin kuin hauenkalastuksessa yleensäkin, niin ollaan vähän järeimmillä välineillä liikenteessä. Vapan osiin on pistetty nämä pienet pisteet, eli lähdetään rakentamaan vapakasaan ihan kärkiosasta eteenpäin, pistetään pisteet kohdalle, niin silloin nämä vaparenkaat on sitten kohdakkain. Näin. Kaikki osa paikalleen. Sitten setissä on kunnon alumiinikela. Siinä jarru on säädettävissä. Sitä yleensä ei ihan hirveästi tarvita. Tässä on Eumerin Skandipaikki perhosiima. Löytyy edestä painoa siimasta, että sillä on todella helppo heittää. Ja varsinkin kylmissä olosuhteissa niin sitten mukava lähteä heittelemään isokin perhot lentää. Aloitetaan pistää setti kasaan. Vedetään siimarengas kerrallaan läpi ja se on mukavampi pujotella tällä perhosiimalla. Setti kasaan saatikka ottaa sitä ohutta peruketta. No sitten tänne toiseen päähän kysytään aina, että mitä pitää laittaa. Tässähän tulee mukana oma polyleaderi, mutta nyt mä oon itse viritellyt tähän ihan pätkän fluorocarbonia. Ja toiseen päähän mä pistän tämmösen pikalukon. No nyt mä pikalukkoa käytän sen takia, kun meidän näissä putkiperhoissa tulee perhossa teräsvaijeri on valmiina, se on helppo naksauttaa tähän kiinni. Jotkut uskoo fluorocarboniin, eli ne ei pistä terästä eikä mitään muuta, vaan ne luottaa tähän kestävyyteen, niin tuohon voi siihen samaan lukkoon pistää sitten perhon. Mutta sitten on perhokalastaja, joka haukea pyytää, että ne pistää tähän vielä viimeisessä jotain metallia, vaan sen varalle, että sitten se hauki ei vaurioita sitten. Eli tällä Eumerin tosi easy setillä pääset hauen perhokalastuksessa hyvin alkuun. Ja muuta ei alkuun tarvi. Tää on semmonen setti, että sitä ei tarvi joka vuosi vaihtaa.
Jan-Erik, sulla on nyt käsissä Eumerin uusi tosi easy setti. Miltä se tollain niinku ammattimiehen käsi? No pakko mieltää, että äärettömän kevyt setti. Ja lisäksi niin tosi easy, niin kuin nimikin sanoo. Helppo heitettävä, kevyt kädessä ja siima vapa kohtaa kyllä toisessa todella hyvin tässä setissä. On kyllä äärettömän mukava heitellä tällä setillä ja vapa tuntuu siltä, että ei lopu ainakaan voima kesken noilla isompienkin kalojen kanssa. Eli kyllä mä uskallan suositella hyvin tätä settiä kyllä käytettäväksi hauen perhokalastuksessa.